Tervetuloa ristiinhengitysharjoitukseen. Tämä ei ole varsinainen muodollinen mindfulness-meditaatio, vaan enemmänkin käytännönläheinen työkalu läsnäolon ja keskittymisen harjoittamiseen. Kun mieli on levoton, huomio siirtyy herkästi kohteesta toiseen, usein automaattisesti, ilman että edes huomaat sitä. Ristiinhengitysharjoituksessa siirrät, ohjaat ja ylläpidät huomiota kehon eri kohdissa oman luonnollisen hengityksesi tahtiin. Sinun ei tarvitse muuttaa hengitystä, ei säädellä eikä kontrolloida sitä. Anna sen soljoa oman luontaista rytmiään ja vain siirrät huomiota kehossasi ohjauksen mukaisesti. Keho on portti hyväksyvään, tietoiseen läsnäoloon. Harjoituksen aikana saatat huomata, miten mieli harhailee eikä pysy koko ajan siinä, mihin huomion tarkoituksella suuntaat. Pane vain merkille, minne mieli kulkeutui ja palauta sitten huomio ystävällisesti, mutta päättäväisesti takaisin hengitykseen ja kehoon. Yhä uudelleen ja uudelleen. Tarkoitus ei tässä harjoituksessa ole saavuttaa mitään erityistä, eikä päästä mihinkään tiettyyn mielentilaan tai tunteeseen. Ainoa tarkoitus on olla läsnä tässä hetkessä ja havainnoida, aistia, mitä juuri nyt on. Etsi hyvä ja mukava asento selinmakuulla. Anna käsien löytää paikkansa vartalon vierellä tai vatsan päällä. Jalkojen asettua miellyttävästi alustalle. Ja aisti, miltä kehon kosketuskohdat alustaa vasten tuntuvat. Onko tuo aistimus pehmeä, kova, lämmin, viileä, kenties jotain muuta. Mitkä kehon kohdat koskettavat alustaa raskaimpina? Entä missä tunnet kenties keveyttä? Vie huomio hengitykseesi. Jos mahdollista, hengitä sisään ja ulos nenän kautta. Anna hengityksen virrata omaa luonnollista rytmiään koko harjoituksen ajan. Siirry nyt ristiinhengitykseen siten, että sisäänhengityksen aikana viet huomiosi rintakehällesi. Aisti, miten se nousee hengityksen tahtiin. Ja uloshengityksen aikana anna huomiosi liukua oikeaan olkavarteen, kyynärvarteen ja kämmeneen. Aistien, miten nämä kehonosat koskettavat alustaa. Toista tätä hetken aikaa omaan tahtiisi. Seuraavalla sisähengityksellä vie huomiosi vatsan seudulle. Aisti, miten vatsa nousee. Ja uloshengityksellä anna huomion liukua vasempaan pakaraan, takareiteen, pohkeeseen ja kantapäähän. Aisti niiden kosketus alustalla. Toista tätä hetken aikaa omaan tahtiisi.
Seuraavalla sisähengityksellä vie huomioon rintakehällesi. Aisti, miten se nousee. Ja uloshengityksellä liuuta huomio vasempaan olkavarteen, kyynärvarteen ja kämmeneen, aistien niiden kosketus alustaa vasten. Toista tätä hetken aikaa oman tahtiisi. Seuraavalla sisähengityksellä vie huomio vatsan seudulle, aistia miten se nousee. Uloshengityksellä anna huomion liukua oikeaan pakaraan, takareiteen, pohkeeseen ja kantapäähän. Aisti, miltä niiden kosketus alustaa vasten tuntuu juuri nyt tässä hetkessä. Toista tätä hetken aikaa oman tahtiisi. Päästä nyt irti huomion ohjaamisesta ja hengityksen seuraamisesta. Anna hengityksen kulkea edelleen omaa luonnollista rytmiään. Anna huomion asettua koko kehosi yleisesti. Miltä keho tuntuu juuri nyt? Mitä aistit? Missä aistit? Miten voimakkaana aistit? Jos huomaat jossain päin kehoa jännitystä tai kireyttä, voitko hellittää ja päästää siitä irti jokaisella uloshengityksellä yhä enemmän ja enemmän? Miltä tuo irti päästäminen tuntuu kehossa? Ja jos et voi irti päästää, niin miltä tuo kiinni pitäminen tuntuu kehossa? Mitä aistit sen aikana? Ja voitko olla sen kanssa tässä hetkessä? Loppuun pienin mahdollinen mindful yoga liike siten, että tuo huomiosi molempiin suunpieliin ja nosta niitä hieman ylöspäin, ikään kuin alkaisit juuri ja juuri hymyilemään. Tuo liike on niin pieni, ettei ulkopuolinen sitä välttämättä edes huomaa, mutta itse tunnet sen kehossasi. Pieni sisäinen hymy. Havainnoi, muuttuuko jokin kenties tuon sisäisen hymyn myötä. Muuttuuko jokin aistimus, jokin tuntemus kehossasi. Lopuksi ota oman tahtisi yksi hieman syvempi sisään- ja uloshengitys. Avaa silmäsi, jos ne ovat olleet suljettuina. Ja päätä ristiin hengitysharjoitus tähän. Kiitos.